No niin, moro taas täällä. Joku vaan. Ja mä en tiedä miksi mä meinaan siinä sanoa tossa terve taas täällä YouTube. Mut ihan sama. Nyt pelataan tätä Call of Duty MV3. Koska on hauskaa. Ja mä en yhtään tiedä mikä tää pelimoodi oli, mihin mä menin. Taisi olla joku tiimin defense. Jaa. Noin. Ei saakeli, mutta ammuttiin jostain. Miten mä pääsen tonne ylös? Täältä pääsee tonne. Se on toi lippu nopea. Ei hitsi. Okei, siinä on Crab, kukaan ei ole pöllinyt sitä vielä. Mä tein killin. Okei, tässäkin videossa saattaa kuulua. Sitten toi telkkari ei varmaan katsojia haittaa, mutta... Okei, mulla on lippu. Mennään eteenpäin. Ei saakeli, siinä oli jäbä. Mennään eteenpäin. No, ei hyvä. Ennen sai sen. Ei. Kill. Pitää tappaa toi. Nyt niillä on taas se. No niin. Ei saakeli. Minne se tänne sitä lippua vie oikein? Nyt sinne pitäis. Okei, niin mä kuolin. Okei, jollain on ase. Miten niin ase? Siis lippu. Ei onnistu. Me ollaan niinku voitolla tällä hetkellä. Ei saakeli. Nyt mä killaan ton jäbän jostain. Sillä on Crab. Se on tuolla. Crap. Okei, mä ensin tajuta mistä ne tulee. Ei. No niin.
sen takia mä otin semmoisen. Sinä et saa meidän lippua. Ei hitsi, sinne tuli 1 miljoona. Mä muuten en oo tajunnut käyttää granaatteja missään vaiheessa. Minkään takia mun tää ruutu on vähän tällainen. Tuntuu, että meillä on aika häviöllä. Defend. Mennään tuon. Ei saakeli, mua ammutaan taas jostain. Ha. Taasko? Totta siis se tosta voi. Me ollaan aika voitella, Oho. Sitten se meidän sentrikane. Me voitettiin. Mä oon kuvannut. Mutta onkin hyvän pituinen video. Tää video oli tässä. Ja tykätkää sitten, jos tykkäsitte. Ja tehkää mitä haluatte. Mä olin joku vaan ja tää video oli tässä. Moi!